No niin, moi, tässä on Korreli ja tämän videon aiheena on siis uusi tuo eventti, tai no ei varsinaisesti eventti, mutta tuo uusi Confront Dragat 13 Chaos Lord Saga. Eli siis se julkaistiin juuri, käsittääkseni julkaistiin, olisiko se ollut eilen, tai sillä ei ole merkitystä, mutta juuri julkaistiin. Ja menen sinne ja juuri teen questeja, katselen sitä paikkaa, en tiedä siitä paikasta itsekään vielä mitään, en ole käynyt siellä kertaakaan. Ja sitä ennen kuitenkin tsekataan tämä Doctor Who, siellä on Jarvis House, voitte katsoa wikistä, minkä näköinen se on, itse en tykännyt kauheasti, maksaa 1000 Adventure Coinsia. Sitten on Doctor Who-kauppa, nämä lasermiekat tuotiin hienoja. Ehkä minun mielestäni hienoimpia, mitä tähän Adventure Quest Worldsiin on koskaan tullut. Varsinkin tuo Dual Edged Red Sonic Blade. Ja nämä on tämmöisiä lasermiekkoja, kaikki eri värisiä. Ja toisessa on kaksi päätä ja toisessa on yksi. Ja sitten on tällaisia, klikkaa tosta, niin pitäisi tulla joku laseri. Tässä nyt ei tule, en tiedä miksei. Buki. Tässä tulee. Ihan hieno tämäkin. Tää on vielä hienompi mun mielestä. Oi oi, Shadow Sky Screwdriver. Hieno. Ja Wood Torch, vähän laginen ehkä. Sitten on Doctor Who, Armorei ja Doctor Who, Armorei. Ja Doctor Wen, ja sitten on Doctor Y. Ja sitten on vielä näitä kypäriä, Doctor Cut, Doctor Fetch, Ladies Fetch, Short Stack Witch. Fetch, Tall Stack, Fetch ja Ultra Fetch, joka maksaa 5000 Adventure Coinsia, eli erittäin paljon ja tosiaankin. Joo. Tosiaankin. Kannattaa ostaa, jos haluaa noin kalliin hatun. Itse en ostaisi. Ihan vain sen takia, että aika kallis. Tai jos mulla olisi rahaa Adventure Coinsia ja tarpeeksi, niin ehkä ostaisin, mutta tällä hetkellä ei varmaankaan osta sitä. Vaikka haluaisin, niin kyllä. Koska ultrahättiä en saanut. Ja sitten Kuiplen uudet esineet. Tätä on tullut. Minun mielestäni tämä on uusi. Tämä on uusi. Ja tämä on uusi. Tämäkin taitaa. En ole varma tästä sitten. Ja tämä on uusi. Ja no, kai ne siinä oli sitten. Kuitenkin, sitten tästä, mikä se olikaan, Lunar Sardnightista pitäisi tulla toi custom colori mun mielestä, niin on ihan varma, mutta pitäisi kai tulla. En tiedä, onko se sitten molemmat vai tämä toinen vai, mutta siitä pitäisi tulla kyllä. Ei sitä kai erikseen tullut mitään custom coloria, kai ellei ole tullut vielä. Mun mielestä niitä pitäisi vaan päivittää toi armori custom coloriksi. Kuitenkin sitten on hattuja. No, näissä ei ole mitään uutta. Kaiketi. Ainakaan kauheasti. Lemmikki on tullut Chorba Claus, Epil Bank Pet, ja sitten on tullut tänne Creeping Cowscape. En ainakaan itse ole ennen nähnyt tätä. Nyt näin vasta ensimmäistä kertaa senkin ostan ehkä. Joo. Tämmösiä. Ihan hienoja. Hienoja, hienoja. Mutta sitten tuonne Wheel of Doomiin käymään siellä ja spinnaan sitten. Tänne tuli kuulemma kuusi lemmikkikin Spin of Doomiin, Wheel of Doomiin, ja se maksaa se on, menee rareksi aika pian. Ja se kestää, no joo, joulukuun toiseen päivään, ja sitten se menee rareksi. Ja tosiaankin tuohon Chrono Commanderin kalenteriin, kun se julkaistiin, niin sitten kun sä käytät sen koodin siitä kalenterista, niin siellä Chrono Commander Shopissa on myös Evolved Chronomancer Armory, voitte Adventure Quest Words sin wikistä, virallista wikistä käydä katsomassa sen. Vai oliko se vähän virallinen? Taisi sitten olla virallinen. Sieltä mennä katsomaan näitä, minkä näköinen se on. Todella hieno. Minä ainakin käyn tästä itse, kun saan sen Chrono Commander Classin kanssa tietysti. Tai joo. Kannattaa käydä katsomassa, tsekkaamassa siis. Se on hieno. Ja nyt minä vedän tätä vipua. Tuli sieltä jotain. Katsotaan mitä tuli.
Pegemut Blade. Eli ei mikään hieno todennäköisesti. Joo, ei todellakaan. Järkyttävä ruma minun mielestäni. Ja tämä ei ole bankbetti, vaan questbetti. Pankkiin. Ja... Oh, siinä on Voucher of Nulgat. Katsokaa. Ja tota noin. Sittenkin sinne Chaos Shaakaan. Mene sinne. Join Battle on. Ja noin. Nexus. Tänne tota... Tässä on story prosessi, näyttää mitkä mä oon tehnyt. 1 tapettu, 7 tapettu, 8 tapettu, 9 tapettu, 10 tapettu, 11, 12, 2 tapettu, 3 tapettu, 6 ei, 4 ei, eikä 5 ei, sitten on näitä. Noita en ole tehnyt, ja tässä lukee ihan selvästi varmaankin. Voitte osata varmaan lukea. Legends can instantly begin the last chaos saga. Eli jos olet legendi, voit mennä suoraan tähän chaos sagaan. Mutta jos et ole legendi, joudut tekemään nämä kaikki questit. Ihan kaikki tässä. Joten taas yksi hyvä syy, miksi kannattaa olla memberi. Nyt sinne sitten. No. No se oli kumma. Nyt tässä kyllä on varmaankin bugi. Eikö ei mitään, ei mitään. Mikäs näistä porteista vie sinne? Twilight. Join. Ei, mä en oo siis yhtään käynyt tuolla paikassa. Mulla ei kyllä mitään tietoa, mitä siellä tapahtuu. Enäkään ihmettelkö sitä. Jos ihmettelette, niin te olette tietysti aika tyhmiä, koska mä en oo itse käynyt täällä kertaakaan. Mä en edes tiedä, mitä näissä pitää tehdä. Ei oo mitään haju. Mikään tässä mahtaa ideana sitten olla? Mä en oikein tajunnut vielä. Siis hetkone. Eiks mun pitäis mennä tänne? Niin tämähän on tää paikka, ei täällä mitään... Ei täällä pitäisi olla mulle mitään edes. Kuitenkin... Nexukseen takaisin ja... Story prosessi. Mä en ymmärrä, miksi tuo näyttää näitä paikkoja, koska mun ei pitäisi... mä oon legenda ja mun ei tarvitsisi näitä edes tehdä. Tän on pakko bugittaa jotenkin. Legendskin instantly begin the last chaos saga. Mutta mikä näistä se viimeinen sitten mahtaa olla? Ei se tämä voi olla, kun en mä pääs sinne. Et oo tosissas. Skippaa. Ihan näin paiteva ja mä oon mielestäni nää questit kyllä tehnyt nämä. No en sit varmaan oo tehnyt. No kai mä teen tän nopeasti. Jaa. En ymmärtänyt vielä. Niin keskeytetään sitä video hetkeksi. Joo, täällä sitä ollaan siis taas, eli tota, tosiaankin se oli Into Chaosin. Tuolla ei kyllä ollut mitään, täällä ei ollut Nexus, paikassa ei ollut kyllä yhtään vaaraliikkeä, vaikka siellä olisi todennäköisesti pitänyt olla. Okei, mä teen näitä questin tässä mahdollisimman nopeasti, näette miten niitä tehdään, ja Hunt for Records sen ensimmäinen lähtee. Ja tästä saa siis Chaos-reppiä, jos ette huomannut. Tapetaan sitten näitä vaan. Rosin on katsonut, mitä tässä questissa pitää tappaa. Joo. Hetkonen, pikku hetki. Joo, elikkä otin selvää niistä paikoista, että
missä pitää käydä, eli ensimmäisenä Doomwoodiin. Aika hankalaa tämä on, mutta se täytyy tehdä näin. Noin. Sitten mennään Firestormiin. Ei ole tuo. Ei Firestormiin, kuin... Olisiko se ollut Earthstormia? Ei, niinku... Tässä meni jotenkin väärin. Se oli Airstorm, käsittääkseni. Juuri tämä. Ja sitten Falkward. Ja Mobius. Ja sitten on Dracorune. Ja sitten oli vielä tuo täällä en tainnut käydä. Ehkä. No. Kävin sittenkin. Nyt tiedän missä en käynyt. Viimeinen tai yksi oikeastaan on täällä. No mennään ulkopuolelle kuitenkin. Ei se kyllä tää, ei se täällä ole. Ei, vaan se on Arkan Grovessa. No niin, siinä. Siinä on vika. Aika vaikeeta tää on kyllä. Ja hyvä. No joo. Tuli tässä jonkin verran sählättyä nyt kuitenkin. Ei tässä varmaan... Joo. Se on ensimmäinen questi. No ja sitten tästä jatketaan vaan eteenpäin. Tehdään seuraava questi ja seuraava questi. Mutta kuitenkin. Tässä on sitten se on tämän näköinen tämä paikka. Ja tota... Kiitos kun katsoitte. Tämä video oli tässä. Morjes.